Musta tää on jotenkin jännää, että Jyväskylässä järjestetään Pride-tapahtuma niin elokuun lopussa. No mutta siis Helsingistä ostettu Pride-lippu saa nyt vihdoiltaan käyttöä. Tää on istunut tuolla hyllyllä vuodesta 2018 viime vuoden kesästä. Missäköhän täällä on porukkaa? Tunnet ja... Ilo... Haluis mä tehdä? Mä jään jututtaa yhtä kaveria, niin mä jään ihan jälkeen tässä näin. Hello! Hello! Miten sä ehdit tähän? Hello, mä oon nopee. Turbo fast. Tää on turbovlogaamista. Me juostaan tonne eteen. Me pystytään. Kyllä. Kunto loppuu, mutta kyllä. Alokuvia ongelma. Sä pystyt sen tröpö. Thanks bro! Uusi purtti, mennäks tähän eteen? Poliisi auto taakse, mä menin. Täällähän on vaan ystäviä täällä. Mikä on fiilinki? Ihan hyvää. Täällä tuli yllättävän paljon porukkaa verrattuna siihen, mitä normaalisti olisin olettanut. Tää on kumminkin Jyväskylä. Nois. Nice. Siis tää on menossa ylellä. Sä heittää huonoja vitsejä. Muistakaa syödä makkarasiiliä ja hemmetin paljon. Bro, siis mistä kaikkialla tää kiertää? Itseasiassa mä en tiedä, mutta sen mä tiedän, että menee se puistoon. Oh shit! Aika hyvä, joo. Siellä on se. Hauskaa päivää! Kiitos! Mikä fiilinki? Ei tässä mitään. Mikäs tässä? Onko ollut hauska päivä? On ollut. Miksi tämä tapahtuma on nyt eikä niinku... Silloin kesäkuussa? Mä en tiedä. Mä en tiedä, onko sitten se, että kun me tullaan syksyyn ja esimerkiksi opiskelijat tulee niinku takaisin ja muuta. Että se voi olla, että se... Terve! Moi! Ronjalla Olli-Pekka, Jyväskylän nuorisovaltuuston puheenjohtaja. Okei, okay. Kiva tavata. Päivää, miten sä tänne Jyväskylään oot eksinyt? No kun tässä kävi niin mukavasti, että mä olin tulossa kiertää Jyväskylään muutenkin maakuntaa. Okay. Ja sitten meidän paikalliset kokoomuslaiset ja nuoret kysyivät, että mennäänkö Prideen mukaan, mutta totta kai. Hienoa! Loistavaa. No. Se on kiva nähdä kyllä täällä näin. Ja siis ihan mieluisa tapahtuma sinne. On. Elokuu onkin näin. On. Hieno tapahtuma, tärkeä asia. Ja hyvän tuulisia ja mukavia ihmisiä. Hieno. Sulla on hieno lippu. Mä jätin oman lippuni tonne mun taustajoukoille. Mistä näitä löytyy? Niitä löytyy varmaan tästä jengistä. Haluut sä tällaisen? Mä saan varmasti uuden. No, miksi? Jos kertaa aina mulle, niin kyllä. Miksi ei? Tästä tulee ikimustainen. Hienoa. Kaikkea hyvää. Samoin. Se on päivän homma. Moro! Hyvää päivää! No niin, hyvää päivää. Täällähän on vaan hyviä ihmisiä täällä liikenteessä. On. Mä vaan ajattelin, että et sä kulkuisit kuvaamassa. Joo! Hienoa, että oot mukana. Että... Kyllä. Mutta millainen on ollut sun päivä tänään? No ihan upea. Tää oli tosi tärkeä päivä ja näyttää sitä, että mitkä on meidän yliopiston arvot. Ja tosi mahtavasti porukka on mukana, vaikka tämmönen sää. Että... Ehdottomasti. Eikö aika iloinen meininki? Että... On, ja siis tää on tosi mielenkiintoista. Nyt on niinku, siis elokuu ja silti jengi on niinku ihan kyllä. Ihmisiä. Ja kato, mä toivon, kato, meillä on pieni säänsä, kun sataa vettä ja aurinko. Mä toivon, että sateenkaari tulisi tuonne luonnolle, niin voisiko se joku ennen sitä? Juuri näin. Mahtava juttu. Jes, hyvä. Hei, moi. Yes. Mut siis tää mies on mun lempari. Ehdottomasti sinne lähti keltainen takki mukaan. Sä oot mun välinevarasto. Tää on edelleen yläfemma. Mä en tiedä, tekeekö tää kotikaupunki tästä paljon iloisemman, mutta jotenkin tässä on paljon niinku huokuvamman mukava fiilinki verrattuna esimerkiksi Helsinkiin, joka oli silloin pari vuotta sitten. Tai siis viime vuonna, mä unohan ne koko ajan. Nyt tulee hulluus, me yritetään julkaista tän niinku tänään tai huomenna. Huomenna tyyliin. Sanokaa kaikki, että rupeaa ihan hullu. Ei se saa tätä aikaiseksi yhden päivän aikana. Se ei ole ennenkään saanut mitään 3 kuukautta. Bro! Hei, rakkautta teillekin! Paljon sulle rakkautta! Ja onnea! Mä pidän tästä kontrastista. Ja se mikä on surullisinta? No? Kun aikuisilla ihmisillä on mielikuvitusolioita. That's mega surullista. Näin ateistinen mitä minä on. Hei! Tätä Raamattua sen verran katsonut, niin kaikki synnit on sama arvosia. Juuri näin. Väittääks te, että ne ei harrasta esiaavallista seksiä tai muuta?
Ja miten tää on niinku pahasta? Kyllä just näin. Kerro mulle. Mut hei tota... Tässä on törppu, mikä vetä sitä mennäkstä. Kaikki mikä on biologian kautta mahdollista, niin se tapahtuu. Ja miettikää, kulttuuri rajoittaa. Tää on tää mun pointti. Niin, miettikää, blogaaminenkin voi olla työ. Miten se liittyy tähän? Biologia. Bro! Täällä oli ihan hyviä kameroita, mä haluan viiä noot kaksi. Otetaan ne kamerat. Siinä oli D850. Mut toi tarkoita mulle mitään. Mä oon Canon käyttäjä. Oliko siellä 5D Mark 2 L-seriesi linssillä? En mä nähnyt Canonia, mä nähnyt vaan Nikonia. Tää on huolestuttava. Sä oot ainoa Canonia, mitä mä oon muuten nähnyt. Veli. Hei. Veli. Kato nyt, Nikon. Tunnistaa tän asti linssiin. Kulta kiiltää. Bling bling, mataa pakaa. Päivää. Täällähän on lisää hyviä ihmisiä. Se on oikein hyvä päivä. Mikä on päivän fiilinki? No itse on oikein hyvä sen takia, että näin moni ihminen vähän sateista säästä huolimatta on tullut ihmisoikeuksien ja yhdenvertaisuuden puolesta marssimaan tänne. Että hyvää Jyväskylän Pridea kaikille. Kyllä, juuri näin. Näin. Kiitti. Moi. Terve. Mikä on fiilinki? Erittäin hyvä, hienoa, että saatiin vihdoin Jyväskylän Pride. Kyllä. Mikä on tää homma, että se on nyt eikä sun kesäkuussa? No mä veikkaan, että Jyväskylä kun on tämmönen opiskelijakaupunki, niin täältähän on lähtenyt kaikki nuoret kesässä ja nytkään ei ole ihan kaikki vielä palannut. Kato, aivan. Me oikeastaan nyt kulkoi tälle sniikisti. Päivä henkeen mukaan, ylävitonen. Ei, yes, moro! Hetkonen, täällähän on se köntsä. Kyllä, kyllä. Hello! Näin päivää. No niin, moi. Mikä on fiilinki tän päivän aikana? Aika hyvä fiilis, täällä on hirveesti porukkaa ja täytyy sanoa, että niin, mä oon ylpeä, että tämmönen tilaisuus on tehty. Kyllä. Mitenkä sulla on mennyt siellä Arkadianmäellä? Ihan hyvin, heinäkuuhan mä lomailin, mutta tota, nyt elokuussa on hommia paiskuttu jo paljon ja tänään itse asiassa lähden vielä Helsinkiin illalla, että huomenna on koko. No niin, hyvä. Kaikkea hyvää ja päivän kuuluu ylävitonen. Meillä on vähän ikkuja. Yes, moro. Moi. Yes, moro. Kiitti, moi. Yes. Moi. Yes, kiitos, moro. Moi moi. Ja, tää on ylävitoskokoelma, niin haluatko sä heittää tohon? Moi moi. Yes. Sieltä, tuleeko muilta? Yes. Oh, niin, niin. Yes. No, oh, expose it, yes, expose it to dust. Äläkää kertoko kellekään. Mitä sä me tekee? Mä menetän kuvia mun Instagramiin, se on ihan tyhjä, seuratkaa mun. Joo. Mitä sun on? Oli tosi iloinen ja hauska tapahtuma. Kunta loppuu vielä akku. Mä en niitä löytänyt, vaan myöhemmin kun talkkarille juttelin, niin niitä ei täällä pitäisi ollakaan. Mä en hevillä. Mutta palataan asiaan. Palaamme asiaan. Kyllä. Yes. Yes, kiitos. Moro.